Pelottaa kyllä todella paljon noiden. Penikko helkka sattuu ihan perkeleesti. Saakelin kipeä. Joo, se olisi aamu kello 6.30. Niin kuin tullut tuossa vähän uhkailtua edellisillä videoilla, että tänään olisi aika juosta 33 kilsaa. Polkujuoksukisa Valkeakoskessa Tampereelle. Pirkka Hölkkä. Ikävä kyllä, niin kuin tuossa viime videolla sanottiin Cooperissa, että josta Antti Jussin kanssa AJ tuli kipeäksi, on flunssassa, ei päässyt nyt juoksemaan. Oli koko viikon flunssassa. Sille ei ollut paras idea ehkä. Täyttä tykitys tuo kylmässä ilmassa juosten. Nyt ei mitään. Mä lähden itsekseni seikkailemaan. Tästä tulee kyllä melkoinen seikkailu tästä päivässä. Kisa alkaa 9.30 Valkeakoskesta. Siinä täytyy tästä kikkailla itsensä ja katsotaan miten kisa menee. En ole ikinä juoksisessa ollut. Tässä on monennäköisiä uhkakuvia. Viime viikonlopun Cooperin jälkeen niin koko viikon ei oikein uskaltanut käydä juoksemassa. Kerran kävin tiistain juoksemassa. Penikat ja pohkeet oli niin kipeät, että arat, että jäi silloin juoksulenkin vähän kesken. Niin katsotaan, jos ne olisi palautunut pikkuhiljaa. Se on kyllä mulle niin kuin isoin yksittäinen kuumutus, että saako juostua koko hommaa maaliin saakka. Tää reittihän kulkee tuolta Valkeakoskesta. Virkitan polun reittiä. Hervanna ohitti tästä ihan mun ohitte. Nirvaa tuohon Lahdisjärven ABC:n taakke. Siinä on semmonen iso hiekkaparkki. Siinä on maali. 33 kilsaa, vähän polkuja, vähän metsäautoja, aika paljon metsäautoja, sitten vähän asfalttia. Tulee mielenkiintoinen. Täällä olisi mukaan lukee maali, niin 7 noita huoltopisteitä, missä saisi evästä ja juomaa, mutta mulla on kyllä toi liivi, mitä mä oon käyttänyt noissa pyöräkisoissakin. Mä ajattelin pitää sen päällä ja siellä on sitten juomista ja vähän snacksia, niin ei toi niin lyhyt kuitenkin kisa 2,5 tuntia, 2 tuntia 45 varmaan omalla osalla. Niin senkin se on niin lyhyt aika, niin se nyt pärjää pyhällä hengelläkin vaikka, mutta mä oon nyt eilen vedennyt hyvän hiilaritankkauksen ja tänään söin noita cornflakesia tuossa aamupalaksilla ja kyllä niillä pärjää ottaa tossa vähän vielä snacksia matkalla, kun tonne sinne menee. Ja tosiaan en oo kyllä elämässäni näin pitkää yksittäistä matkaa juossut ikinä. Ja sehän tässä on se kuumutuksen aihe nimenomaan, että miten noi paikat kestää. Oiskohan pisi joku Tuusulajärven kierto joskus useampi vuosi sitten 25 kilsaa. Nyt kun pitäisi oikeasti juosta, tai en tiedä voiko 4.30 peissiä, jonka on tavoitepeissi, niin juoksuksi vielä kutsua, vaikka se hölkkää, kai se hölkkää on, mutta Pirkka Hölkkähän tapahtumankin nimi on. Kofeiinia. Mä join ton kahvin tossa tunti sitten, kun mä heräsin. No vajaa tunti. Heräsin 6:00. Kello on nyt 6.55. Puolen tunnin päästä mun pitäisi lähteä tästä sitten liikahtamaan. Joo, melkoinen seikkailu tästä kyllä tulee tästä päivästä. Jos joku miettii, että mikä seikkailu, niin joku myös miettii, että mitä mä täällä teen nyt. Mä menen jalan tohon 4 kilsaa alkuverkka tuohon maalipaikalle ja siitä sitten bussilla Valkeakoskeen, mistä on lähtö. Seikkailu. Ja tarkennuksena siis ihan virallinen Pirkka Hölkkä järjestäjäbussi. Nyt on menty pari kilsaa. Käppäilen tänään kun kuvaa ja jatka hölkkäämistä. Vielä pari kilsaa tuohon ABC:n taakkeen. Siellä olisi busseja. Muutama ihminen tullut autolla tähän. Valmiin lähteä bussilla Valkeakoskeen. Joo, niitä lähti 2 tuntia aikaisemmin. Sain käyty oikein numero. Kiskasta 1 pp. Nyt laitetaan tuo numero kiinni ja pikkuhiljaa varmaan sitten näitä ylimääräisiä kamoja pois päältä ja kohta lähtöpaikkaa. On tässä vielä tunti verran aikaa. Alle puoli tuntia lähtee 25 minuuttia. Vessassa käyty, numero kiinni. Kaikki valmiin, pitää vaihtaa pipo lippikseksi ja päällimmäinen vaatetusta pois tähän bagiin. Ja bagin pitää jättää sitten kuorma-auto, mikä vie sen lähtöpaikalle takaisin ja sit pitää itse koittaa kammeta sinne. Katsotaan mitä tästä tulee. Pelottaa kyllä todella paljon noiden säärien ja penikoiden ja pohkeiden puolella. Nyt mä vähän, vaikka mä hölkkäsin jo, niin vähän käppäilen ympäriinsä ja varmaan vähän jotain venyttelen. Ja ehkä jos hölkkäis vaikka pari minuuttia vielä tossa lämmittelyksi, niin sitten olisi valmis. Ehkä. Ei tästä ei kyllä varmaan voi olla valmis. Ois gladit jätettynä 10 minuuttia startti. Ujo hölkkä.
Helppo, 5 minuuttia kerkis käydä vessassakin vielä. Ei mitään, muutama minuuttia startti. Jengi lämpää. Ylös kohti taivasta. 3, 2. Ja sitten vaan tavoittelemaan luiskoireiden ennätysaikaa. Alkaa olla 11 kilsaa menty. 300 takana. Aika jees. Maltillinen startti. Kohta tunti menty. Penikat ei oo ainakaan liian kipeältä. Ollaan lähdetty maltillisesta vauhtia, mutta nyt alkaa kyllä huomaamaan 3 jälkeen. Ei oo ennen tullut juostua kisaa. Vielä on ihan mukava. Mites kameramies? On helppoa. Äärimmäisen helppoa. Roineen kerran final boss. Mäki. Mukava monta kannustusta tuli. Mut nyt alkaa sille vissiin polut paikalla talkoopolkua lukuun ottamatta vai? Ei pysty. Vedä geeri. Jättit rupes juoksia tai 4 kilometrin tahtia, niin oli pakko antautua, ettei tuu
nouta ja vielä vedin 10 maaliin. Mä jatkan 4:30. 26 kilsaa takana. Joku 7 edes. Erinäisiä hiertämiä alkaa tuntua jalkaterissä. Mä oon itsekseen, kun mä lähtin juoksemaan niin kovaa. Muuten ei paha. Toki alkaa jalka vähän painaa, kun aletaan olemaan niistä lukemista, että näin pitkään juoksun käynyt tehnyt. Ei mitään. Koitetaanpa se never surrender. Never surrender. On kyllä raastava tää Hervannan polkuelämäkin, mikä lähti tosta suolien ikältä. Varsinkin tälleen 28,5 kilsan jälkeen. 30 takana. Tiukkaa settiä saadaan. 3 kilsaa jäljellä. Yhtäkkiä kilsa sitten. Penikko helko sattuu ihan perkeleesti. Kuulokkeita on korviin. Nyt Eye of the Tigeri. Never surrender. Vika 3 kilsaa päätyi ihan maali täysin. Ei vittu, kilsa. Ihan klenkkaamista. Vasemman jalan penikka niin vitsin kipeä. Pakko kävellä välillä. Joku alle kilsa maalia, mutta ei vaan pysty juoksemaan. Saakinin kipeä. Joo. Tämmönen tuli. Joo, maalissa. 2:34 taisi olla mun virallinen aika. Tai virallinen aika näkynyt näytöllä, mutta joo. Meni toi vikan 4 kilsaa niin hitaasti. Ei siinä pystynyt oikein juoksemaan lopussa. Oli niin kipeä jalka. Mut ei siinä. Vähän kyllä jäätiin tavoitteesta, mutta se nyt on oletettavaakin, kun ei pysty juoksemaan vikaa 3-4 kilsaa kunnon. Nyt jos olisi pitänyt alkaa könyä noita rappusia, niin en tiedä olisiko tapahtunut. On kyllä jumalauta kipeä toi. Mut hei, kommentoi alle, jos oot ite juossut Pirkahölkä joskus ja mikä sun aikaa. Joskus mä vielä alle 2,5 pommin varmaan. Ai sääkin. Nyt suihkuu. Vähän jo ärsyttää, kun siinä vika 3 kilsaa, varsinkin vika 2 kilsaa ja vielä varsinkin vika kilsa, niin tuntui siltä, että siis jaksamista oli ihan pirusti. Siis ei niinku sinänsä niinku kunnon puolesta ei tuntunut missään. Kun ei pystynyt juosta niin ja järsyttämään, kun tuntui, että olisi jaksanut juosta paljon kovempaa, mutta ei aina maha mitään. Tällä kertaa paikat ei kestänyt, se laittoi siellä ensiavussa se fyssäri jonkun tämmösen kinesioviritelmä, että se tukisi sitä, että se palautuisi vähän paremmin. Aikaa lähelle 2,5 tuntia, mikä oli ihan alkuperäinen tavoite, niin olisi varmastikin päässyt, jos olisi toi jalka kestänyt maaliin saakka. Mutta ei kato, nää on välillä näitä. Kyllä nyt oletettavaakin lähtee ekaa kertaa elämässä vetään tämmöstä juoksukisaa ja ikin juossut näin pitkään matkaa. Niin. Et jotain saattaa sieltä sit vaivaa tulla. Tuskin tää nyt tästä jää vaivamaan pidemmäksi aikaa. Tosiaan nyt alkoi off-season, reenitauko, ei tarvitse seuraavaan 2-3 viikkoon pahemmin reenailla, niin, tai ei yhtään. Niin. Saa vähän sitten taas tulevista talven reeneistä enemmän irti, kun kroppa lähtee hyvästä tilasta sitten tauon jälkeen. Ei sitä voisi kehittyä loputtomiin, jos ei välillä pitäisi taukoa 1 steppi alaspäin, 2 steppiä ylöspäin, niin ne sanoo. Eli nyt voi hyvillä mieli istua sohvaan pariksi viikoksi ja laittaa vaikka TV:stä pyörimään kohta toi Gravelin MM-kisa, missä on suomalaisen muun muassa Axel. Joo, kattelin tuon Gravelin MM, siellä on aika odotettu Vanderpoolin kyniminen, kyni kaikki muut, mutta nyt ei tää kävely onnistu vieläkään. Tää on kyllä aika paha. Sitten laitetaan tähän videolle vielä vaikka Strabasta, katsotaan vähän tuota reittiä ja miten se sitten meni numeroiden valossa toi kisa tarkemmin. Katsotaan tästä sitten vielä tää statsit läpi, että no niin kuin tuossa näkyy tarina, mikä tässä nyt tullutkin selväksi. Vika 3 kilsa oli semmoista nilkuttamista, kun ei pystynyt enää juokseen ja sillä, mutta kilsat tuli ton verran 32,6 liikkumisaikaa 2 tuntia 34 ja 51 ja sitten siellä oli varmaan vajaa minuutti paikallaan oloa, kun joutui pysähtymään ihan nopeasti muutaman kerran siinä vikoilla kilsoilla. Sitä jalkaa verryttelemään siihen. Tässä tää näkyy, no tuolla näkyy lopussa selkeästi toi mun tahdin hidastuminen, mutta tähän asti se oli ihan hyvää. 4.40 ollut 30 kilometriä peissi. Täällä näkyykin varmaan jossain omat ennätykset. 30 kilsaa tossa 2.19. Joo, tosissaan 5 kilsan enkka tuli oma henkilökohtainen. 10 enkka, oikeastaan kaikki siitä ylöspäin tuli omat enkat tässä, joka ei nyt sinänsä yllättänytkään, kun en ole ikinä ennen juossut kovaa ja pitkään.
Ja no ne näkyy nyt tossa, että vitonen 21 ja 42, että se on ihan hyvä aika tälleen 33 kilsan juoksun aikana. Se tuli tosissaan tuossa Matinlahden tiellä tuon polkupätkän jälkeen, kun mentiin Savontien yli, niin siitä seuraavat 5 kilsaa, niin juostiin aika reipasta siinä. Tässä kohtaa mun piti itse vähän höllätä, kun meidän ryhmässä kaverit alkoi puskemaan 4 peissillä, vedettiin siinä kilsa melkein, tai reilu kilsakin tuota vauhtia. Ajattelin, että tämä ei kestä loppuun saakka, sitten annoin vähän antauduin, ja niin kuin näkyy, tuolla on oltu sykekorkeudesta on vähän otettu höllätty ja alettu juoksia omaa vauhtia. Ja korkeusmetrejä, tuossa oli yllättävän paljon kyllä mäkiä. Nousumetrejä tuossa tuli vajaa 400, niin tässä loppuvaiheella oli aika paljon noita Suolijärven nousut ja muut tuossa lopussa. Ja tässä näkyykin. No nämä nopeat pysähdykset, oli ne pari huoltopaikkaa. Mä en ottanut itse juomaan niistä, mutta kaverit otti, niin mäkin sitten otin sen muutaman askeleen hölläsin, kun tuo kadenssi on tippunut. Täällä lopussa sitten viimeinen 2,6 kilsa on ollut 6,11 peissillä, niin kyllä tuossa olisi niinku melkein pari minuuttia per kilometri nappastu pois, niin kyllä se 4-5 minuuttia takki otettiin sen takia, kun oli niin älytön se kipu siinä jalassa, että oli aika taistelua toi viimeinen 700 metriä, niin 7-17 peissillä, kun joutui tosiaan kävelemään, niin kuin tuo näkyy, ja pysähtelemään, niin ei se hirveästi edennyt enää siinä lopussa, siinä meni muutama kaverikin ohitte siinä lopussa, pari sijaa kärsittiin sitten tulosluettelossakin, mutta ei kai siinä. Sitä ennen meni piru hyvin ja tuntui hyvältä ja oli nättiä toi meno. Maksimisyke oli 177 ja 165 keskisyke. Täällä oli alkuun verrattiin aika maltillisesti, että siellä on 160 ollut keskisyke ja eka 13 kilsaa ja ihan alku. Täällä on pitkiä pätkiä ollut alussa, että syke on ollut 150 pinnassa, että ihan siis todella onnistuneesti löysi hyvän ryhmän missä juosta, että ei tullut hätäiltyä alussakaan. Aika paljon siellä tuli selkeä vastaan, ketkä oli ekan 10 hätäillyt vähän omien rajojensa yli, ja niin ei päässyt käymään mulla muuta kuin ekat 30 kilsaa hätäili omien rajojen yli. Toki sehän tuossa oli, kun lopuksi tuntui tässä hitaalla pätkällä, että kuntoa olisi vaikka kuinka ja paukkuja, mutta kipu ei vaan antanut myöden, että olisi pystynyt juosta yhtään kovempaa. Että pyöräkisat kun on niin pitkiä, niin tämä oli henkisestikin tuntui lyhkäiseltä tämä matka, kun 2,5 tuntia vaan juoksua, kun esimerkiksi tuo viimeisin pyöräkisa oli 5 tuntia, niin vähän reilukin, niin 2 kertaa pidempi kuin tämä, niin oli sellainen kaksijakoinen, että tuntuu päässä lyhyeltä, mutta kropassa aika pitkältä, ja ei se tuntunut kropassakaan kovin pitkältä tuohon niin kuin ekat 25 kilsaa. Sitten alkoi vähän painamaan toki jo matka, kun alkoi tulee omat ennätysmatkat vastaan juosteen, ja toki lopussa sitten jalan kipu alkoi estämään, mutta paukkuja olisi ollut kyllä juosta jotain jonkunnäköistä loppukiriikin niin kuin kunnon puolesta ja tälleen, mutta lahos vaan toi jalka alle, niin paljon on pystynyt siinä loppukireen heittämään enää. Alright, katsotaan vähän tätä reittiä sitten, että tää lähti täältä Valkeakoskelta, tästä liikennepuiston kentältä, lähdettiin siitä Nurtsikentältä ja koukattiin heti tästä kentän ympäri ja sitten täältä näin asfaltti alkuun tuosta Roukon läpitte ja asfalttia, kunnes täältä pääsi tänne ulkoilubaanoille. Sitten se oli siitä melkein loppumatka metsätietä, jakatietä, polkua. Ja ei tässä nyt voi oikeastaan sen enempää sanoa, videolla näkyy polkuja tästä ja muuta asiaa. Ikävää oli, kun oli vähän muuta. Toki olisi voinut olla paljon muuta sen paisataan vettikin, että en mä valita, mutta ei ollut ihan kuiva, ei ollut ihan 5/5, ehkä 3,5/5 reitiolosuuden omasta mielestä. Rutajärven siisti baana sieltä polku. Sitten perusteta ja metsähiekkatietä. Tässä tuli se tosi nihkeä polkupätkä, missä oli kivikkoa ja juurikkoa tosi paljon. Ja sen jälkeen metsäautotietä. Tässä näkyy se talkoopolku, mikä tuli siellä viimeinen kunnon polku. Matinlahden tie, Hervantaa. No tossa oli ihan lyhyt polkupätkä kanssa, mutta se on helppo. Sitten Suolijärven ympäri täältä näin, Hervannan kulmilta, Vahdisjärven ympäri tänne maaliin, 33 kilsaa. Reitti on kyllä piru hyvä. Kyllä mä niinku suosittelen kaikkia kokeilemaan, mutta suosittelen kyllä ihan tälleen nyt kokemuksen syvällä rintaäänellä myös vähän valmistamalta kroppaa ja paikkoja tähän. Että olisin voinut itsekin ehkä vähän tätä juoksua ja pidempiä matkoja rienata ennen kuin tähän rupeaa, ettei olisi paikat välttämättä lahannut tolle alle. Saa nähdä, että kuinka kauan tässä menee ennen kuin jalka on kävelykunnossa. Nyt kun tätä tässä nauhoitan, niin seuraava päivä eikä vieläkään pysty kävelemään, ei lähimoinkaan. Katsellaan, miten tää tästä kuntoutuu. Onneksi nyt on tauko tulossa, niin pystyy rauhassa kuntouttamaan. Ja tosissaan nyt, että tällä miehellä alkoi ylimenokausi, eli täältä ei kannata pahemmin nyt etsiä sisältöä seuraavaan muutaman viikkoon tätä meikäläisestä Stravasta, mutta sitten sen jälkeen entistä kovemmin, kun aletaan reenaamaan ensi kautta varten ja ensi vuonna tulossa isoja juttuja, siistejä juttuja. Ei pysty niistä vielä enempää avaa, todella siistejä juttuja tulossa. Ei mitään, kiitos kun katsoit video. Katsotaan, jos mä keksin off-seasonilta jotain videota. Kyllä tässä varmaan jotain voisi keksiäkin, mutta sitten talvella tulee olemaan kovia juttuja, hienoja videoita tulossa.